No niin, se on 13.6. kello 15 vai 7. Tässä me nyt justiinsa, no mä oon valvinnut koko yön. Ja nyt 8 aukeaa poliisitoimisto tai poliisiasema. Haen kortin, tässä just venää mennä Sinia Aurora. Se hakee mut ja heittää mut sinne. Ja joo, eipä sen kummempaa. Tosi innoissaan vaan. Ja tärissettyi koko yön nyt venannut, että saa kortin takas. Juu, nähdään kohta. Just out of the